City-varasto. Herttoniemi. Nettisivu. Hieno pelkistetty. Rauhoittava. Silmää miellyttävä. Vähän sairaalaympäristömäinen jollain tavalla. Minnekään ei ole kiire ollenkaan. Voit chillailla kaikissa rauhassa. Voit tehdä muijalle temput. Tai äijälle, jos olet nainen. Jos on joskus sukupuoli mietityttänyt, niin ennätät ihan hyvin käydä vaihtamassa sukupuolta. Sanoisin, että aika näppärä juttu tavallaan, niin kuin, täytyy vaan fokusoitua ja keskittyä, yrittää muistaa mitä olet tekemässä, koska jos teet jotain muuta välillä, pois lukien edellä mainitut temput, niin et ehkä muista enää mitä olit tekemässä. Mutta tässä on hyvä, että sivun yläreunassa on tämä muistutus. Tässä lukee cityvarasto.fi. Joo. Tää nyt kiilasi ehkä ykköseksi tässä. Kätevät nettipalvelut vertailussa. Tuo on kyllä veemäisesti jäänyt tuohon V:n kohdalle nyt jumittaa toi V-selain. Kokeillaan nyt varmuuden vuoksi, jos klikataan täältä uudelleen ja klikataan vaikka eikö näissä enää ole sellaista, että reload juttua? Hei, kato. Se piti käydä jossain muualla kurkkaamassa. No niin, nyt tulisi vähän lukemistehtäviä sitten. Katsotaan yksityiskohdat. 29 välttämätöntä juttua täytyy hyväksyä. Joo. Jos ei nyt kuitenkaan kaikkea lueta tällä kertaa, siinä voi jokainen asiakas päättää itse lukea, mutta otetaan tää kuulostaa hauskalta, tää Deny-vaihtoehto. Denyä kokeillaan. Painetaan Denyä. Joo. Osoite tuli näkyviin. Täällä väitetään, että pääovesta pääsee sisään soittamalla ovessa näkyvään numeroon, mutta se ei pidä ihan paikkaansa. Pitää etsiä se asiakaspalvelun numero, joku niistä kaikista, ja soittaa vuorotellen niihin, kunnes löydät sen oikean asiakaspalvelun numeron. Ja tarpeeksi pitkään, jos roikut siellä linjalla, niin sit saat ihan kohtuuasiallista palvelua, mutta tähän hintaan luulisi tulevankin, koska ei ole mikään minuuttihinta ja mikä edullinen. Ja kun selataan alemmaksi tässä sivulla, niin huomataan, että tämä rauhallinen teeman mukainen näkymä vaan jatkuu. Hei, tämä on kyllä niin hyvä tämä juttu, että oho, mitä täällä tapahtuu? Reilun hinnoittelun toimistojen vuokraus. Mutta siis tällä piti nyt päästä sinne omalle tilille sisälle. Toimipisteessä sinua palvelevat Petri, Sani, Niko
No en ole koskaan ketään nähnyt sillä paikalla. Siinä on maksulliset puhelinnumerot ja puheluiden hinta on näppärästi jätetty tässä kertomatta kokonaan. Eli sinne kun soittaa vaan, niin kyllä sen sitten puhelinlaskussa näkee. Joo, tässä on tätä pientä hyppimistä tässä. Siellä on, no niin, sieltä löytyy hinta. Aha, tääkin pomppii näköjään. No ei ole paha hinta kyllä. Markan minuutti. Mistä tänne sinne omalle sivulle pääsee sisään? Sanottiin, että helposti pääsee hallinnoimaan jossain mainoksessa. Etitään. Tämä ei ollutkaan siis oikea sivusto sittenkään. Katsotaan täältä valikosta. Valikko ei ainakaan vielä auennut. Painetaan uudelleen, no ei edelleenkään auennut. Tätä vasemman yläkulman valikkoa yritän tällä painaa. Mitään ei tapahdu. Oho, nytten tuli vähän isommaksi. Joo. Kokeillaanpas tätä vuokraa varasto, vaikka meillä varasto kyllä on ollut jo monta vuotta, mutta siitä ei eroon pääse millään. Sitä ei pääse hallinnoimaan. Mitä ei tapahdu tästä. No nyt taas alkoi jotain tapahtua. Kyllä tästä koko illan elokuvan näköjään saa aikaiseksi. City-varasto 10 pistettä nettisivun suunnittelusta ja asiakastietojen hallinnasta. Ja palvelunumeron hinnoittelusta. Katsotaan, vetääkö tonne V:n kohdalle taas vai jääkö johonkin muuhun rakoon jumittamaan. No niin. Missä se meidän vuokratoimitila, ei toimitila, vaan tää varasto löytyy. No ei sitä edelleenkään löydy. Kokeillaan uudelleen täältä valikosta. Ei tapahdu mitään. Kokeillaan, näytä toimipisteet kartalla. Ei tapahdu mitään. Tää sininen ympyrä on ihan mielenkiintoinen täällä. Mä aina silloin tällöin, kun ei ole mitään muuta tekemistä, mä aukaisin tää City-varaston sivuun ja tuun tänne katsoa tätä sinistä ympyrää. Mä joskus katsotaan koko perheen voimin tätä, koska tää on just sellainen, että se niinku... Joskus se yllättää, mutta sanotaan, että yleensä se vaan jatkuu ja jatkuu tällaisena. Ei tarvi minnekään meditaatiokurssille kyllä mennä, kun tätä katsoo. Viimeis kysyin, että saaks lähettää laskun jostain tästä ajankäytöstä, mutta eivät ota laskuja kulma vastaan ollenkaan. No joo, eiköhän tää yhdelle illalle riitä tällä kertaa. Kokeillaan huomenna uudelleen.